Hei taas kansalaiset, tervetuloa jälleen kerran tsekkailemaan tätä Jukan videoblogia. Tai mitä tämä nyt onkaan. Paskan jauhantaa. Turhaa jauhantaa tyhmistä asioista. Kuten siitä, että mitä posti tuo. Ja siitä, että mihinkä se voisi liittyä. No, jotkut tutut ehkä tietää, että mä nyt aina joskus silloin tällöin soittelen vähän DJ:nä asioita ja ihan hirveitä sekskeidaahan minä soitan, ja se on maailmassa kaikkein parasta, kun saa soittaa ihan hirveä skeidaa. Ja minä tykkään vinyleistä. Välillä ne olivat aika lailla paitsiossa munkin elämässäni, koska tuli CD-levyt ja niin poispäin ja MP3, mutta vinylit ovat kuitenkin. En ole missään vaiheessa hävittänyt vanhoja vinyleitäni. Mikä on oikein kiva asia, koska nykyään ne on oikein nostalgista tavaraa, ja on kiva tsekkailla, että mitä sitä joskus on arvostellut. Kyllä, minähän olen ollut myös musiikkiarvostelija, musiikkikriitikko. En minä ihan musiikkikritismille aloittanut silloin aikanaan, mutta melkein kuitenkin paljon arvostelin levyjä. Ja olen sittemminkin käynyt paljon keikkoilla, tehnyt keikkajuttuja, bändijuttuja, haastatteluja ja niin poispäin. Mutta niin, tykkään edelleen vinyleistä. Ja olen myös tykännyt kaikki nämä vuodet pelimusiikeista. Olen kerännyt paljon pelimusiikkia eri formaateissa. Viime vuosikymmenen aikana ostanut myös paljon digitaalisia julkaisuja. Ja minulla on tosi paljon CD-tä, pelimusiikkia CD-levyillä, siis alkuperäisinä julkaisuina itse artisteilta ja niin poispäin. Ja siihen liittyen tunteeni, kun lähetti tulee ja että mitäs ihmettä nyt tulee, ei ollut se lähetys, mitä odotin. Ja sitten täällä on, että Bandai Namco Entertainment Nordic on lähettänyt minulle postia. Divinity 2 vinyl. Ja siis ilmeni oli just tällainen ja syö hiljaa sitten Divinity 2. Siitähän juuri tuli, kautta tulee, riippuen katsomishetkenä ne, Divinity 2. Definitive Edition konsoleille, Pleikka 4 ja Xbox Oneille, joka on paljon tekijöiden mukaan huomattavasti parannettu, ja Heikki Mustosen terveisiä Oulun Popheadille mukaan, ja hän siis kävi pressitapahtumassakin tässä aiemmin, ja grillasi pelifirman toimitusjohtajan ja perustajan puutarhassa. Siis pressieventti, jossa tyypit grillaa firman tyypin kodissa, puutarhassa, ja istuu siellä ilta. Kuulostaa aika mukavalta sellaiselta eventiltä, jossa olisi varmasti ollut oikein mukava olla. Mut joo, eli pelistä tulee uusi versio konsoleille, jossa on sen lisäksi, että se on hekään tehty konsoleille, ei ole käännetty, vaan tehty konsoleille, niin siinä on myös muun muassa kirjoitettu tarinaa uusiksi, viilattu tarinaa niin, että se toimii paremmin, että sieltä on niitä kompastuskivikohtia, mistä ihmiset ei niin tykää, että missä kässäröinti ei ole oikein mennyt kohdalle, niin niitä tehty uusiksi. Ja kai sitä täytyy luottaa, että pelissä on myös hyvät musiikit, jotka soivat sitäkin kauniimmalta, kun ne soittaa vinyyliltä. Pääsette nyt tähän lähes maailman ensi-iltamaiseen unboxingiin, kun katsomme, että mitä herkkua tarjoaa Divinity 2 vinyyli. Olettaen, että se on musiikkivinyyli, eikä esimerkiksi vinyyli BDSM-suitti. Joka sekin olisi aika jännittävä. Mistä tämä on? Täältä vielä. Noin, nyt löytyi maaginen kohta, josta aukoa tätä. Näin. Näin. Yksi kerrallaan. Tämähän on varsin hauska unboxattava. Löytyy kerroksia joka puolelta. Hyvä tavalla. Haha, siellä. Sieltä löytyy se oikeakin. Jeesus. Kattokaa tätä. Divinity 2 Original Sin Remastered Original Soundtrack Limited Edition 180 grammaa Gold Vinyl. Kultainen vinyyli kyllä.
kyllä nyt eläkepäivät on turvattu. No, enää se ei ole täysin koskematon pränikkäherkku, mutta minkäs teet? Tämä tarra täytyy kuitenkin säilyttää. Näin. All right. Katsotaas vielä etupuoli. Takapuoli. Tuplalevy. Our Orchestral Recordings, Tom Tom Studio Budapest. Mm-hmm. Ja. Kyllä on paljon ollut porukkaa tekemässä myös Vienna Symphonic Library. Asi ollut asialla. Aukkaistaan. Oh. Taidetta. Niin paljon taidetta. Sitä löytyy jotain nyt. Music Sheet. Oi. Pianolle pelin musiikit. Tästähän päästäänkin siihen, että terveisiä vaan Mikko H. tyttärelle soitettavaa. Ja sitten varsinaiset levyt molemmat ovat. Oi veljet. Kyllä. Kultaiset levyt. Mahtavat maksaa arvonsa verran kullassa. Nyt täytyy sanoa, että on komea setti. Sen verran komea setti, että ehkä tätä pitäisi oikeasti sitten kuunnellakin jossain hyvässä ympäristössä. Voitte ehkä kommentoida tänne videon perään, että haluatteko te nähdä videon, jossa soitamme vinyyliä. Ehkä ette. Se on varmaan aika tylsää. No, varmaan näitä biisejä pystyy kuuntelemaan myös Tubista tai Spotifysta tai jostain, mutta ei. Kultaisia vinyylejä. Divinity 2 Originalsin 2 Definite Editionin myötä Larian Studiosin upeita sävellyksiä Bandai Namcon julkaisema hieno roolipeli. Ei ihan huono päivä. Kiitoksia teille, jos jaksoitte katsoa. Muistakaa tilata kanava. Tilatkaa Retro Rewind, kaikkein niin poispäin. Palataan ja nautitaan syksystä. Kiitoksia. Moi moi.